useamminkin. Vielä yksi kysymys, jos nopeasti sallitte. Joo, totta kai. Voitko selittää, miksi te palkkaatte rikollisia kampanjanne? Anteeksi? Meidän tietojemme mukaan teidän kampanjissanne työskentelee rikoksesta tuomittu. Steffe, Stenfors. Hei, mä voin selittää. Ei ole Stenfors, Järvinen. Kuka Järvinen? Riku Järvinen. Riku! Meidän tietojemme mukaan teidän kampanjissanne työskentelevä Riku Järvinen on vuonna 2003 tuomittu eläinrääkkäyksestä. Eläinrääkkäys? Ilmeisesti hän oli ajanut toistuvasti rusakon päätä Lahnajärven pysähdyspaikalla. Mitä vittu? Riku, rusakko! Voi vittu, Riku!